Heinolaan kun tulet silloin, kaikki tietää sen, mikä paikka täällä on. Mikä paikka täällä on, täällä keskeinen. Sieltä saat sä varmaan kaikki mitä tarvitset. Mansikat ja perunat ja kaikki kasvikset. Heinolan tori, Heinolan tori, Heinolan tori on kesän paras paikka. Kahvia kun lipität ja munkkia kun haukkaat, silloin voit sä kuulla jutut tosi tosi maukkaat. Mitä täällä rakennetaan, mitä puretaan, onko meillä mitään pysyvämpää ollenkaan. Heinolan tori, Heinolan tori, Heinolan tori on kesän paras paikka. Kirpputori myyjillä on paljon tavaroita. Katsele ja kysele, ostaisitko noita? Jälleen tulee yksi tuttu torilla sua vastaan. Mietit, työnteleekö hän siinä lasten lastaan. Heinolan tori, Heinolan tori, Heinolan tori on kesän paras paikka. Kukkia ja taimia voit täältä kotiin kantaa. Puutarhasi pitkin kesää onnen sulle antaa. Ärkioskin tiskillä voit lottorivin tehdä. Jos on hyvät numerot, silloin voitat ehkä. Heinolan tori, Heinolan tori, Heinolan tori on kesän paras paikka. Heinolan tori, Heinolan tori, Heinolan tori, en lähde sieltä vaikka. Kiitoksia Hannu. Ja voi tulla vähän lähemmäs tänne lavaa, ettei tarvi niin kauhean kaukana olla. Ihan rohkeasti. Otetaan yksi askel kaikki eteenpäin. Noin. Ja sieltä reunalta kanssa. Vähän tänne päin. No niin, ohjelmassa mennään sitten eteenpäin. Seuraavana kesän avauksen tulee suorittamaan Heinolan elinkeinotoimen johtaja Heikki Mäkilä. No niin, arvoisa yleisö. Täällä on heinolalaisia ja kesävieraita, satunnaisia kävijöitä. Ilahduttava määrä. Äsken tuntui, ettei ole paljon ketään, mutta hyvin niitä tuli. Tervetuloa. Aloitan tämän avaamalla vähän kesän määritelmää. Ja mielessä on kaksi määritelmää. Toinen on tähtitieteellinen, eli se on se, että kesä on ajanjakso kesäpäivän seisauksesta syyspäivän tasaukseen, eli 3 kuukauden jakso juhannuksesta eteenpäin. Ja se on kyllä aika elämälle vieras epäkäytännöllinen määritelmä, sen mukaanhan kesään olisi vielä 1,5 kuukautta aikaa. Toinen määritelmä on sitten tämmöinen ilmatieteen laitoksen ja ilmatieteilijöiden terminen kesä. Ja se on kesä silloin, kun vuorokauden keskilämpötila ylittää pysyvästi +10 astetta. Se on siitä hankala, kun ei koskaan tiedä milloin se tulee. Etukäteen sitä ei tiedä, ja viime vuonna se taisi tulla tämän tähtitieteellisen kesän jälkeen, eli se on niin kuin aika huono. Eli nämä tämmöiset hallinnollis-byrokraattiset määritelmät on vähän elämälle vieraita, ja ei niistä niin kuin ole käytännön elämässä mitään hyötyä. Todellinen kesä ei riipu taivaankappaleesta eikä se riipu tämmöisestä tilastotieteestä, vaan todellinen kesä on elämys, se on kokemus, se on näkyvissä ja se tuntuu, ja se voidaan niin kuin kokea hyvin monella tavalla. Se näkyy siinä, miten ihmiset liikkuu, ei enää mennä suksilla ja
ja lumikengillä, vaan mennään veneellä ja polkupyörällä ja avoautolla ja moottoripyörällä ja syödään erilaista ruokaa, tulee grillit ja tulee torituotteet ja kaikenlaista tämmöistä. Pukeutuminen vähenee, ehkä tilapäisesti tänään on vähän semmoinen erilainen, mutta kyllä mä nyt oletan, että nyt on kesä, niin mulla on tämmöiset vähän kesäisemmät. Tulee kaikenlaista tapahtumaa ja ihmisten elämässä se näkyy ja tuntuu, että on kesä. Ja sillä tavalla mä haluaisinkin, että annetaan kesälle semmoinen määritelmä, joka ei riipu tämmöisistä ulkoisista tekijöistä tai byrokratiasta. Eli sen määritelmän nimi on Heinolan kesä. Ja Heinolan kesä alkaa nyt. Oikein hyvää Heinolan kesää heinolalaisille, mutta myös kaikille suomalaisille, kun nyt on Eurooppa-päivä, niin kaikille eurooppalaisille hyvää Heinolan kesää ja koko maapallolle. Hyvää kesää! No niin, sitten päästään ottamaan toinen askel eteenpäin. Ihan rohkeasti, vähän lähemmäs lavaa, niin saadaan tänne päin ihmisiä, niin näyttää täältä lavalta paljon mukavammalta. Seuraavana pyytäisin lavalle Heinolan nuorkauppakamarista Kristiina Laitisen, joka tulee esittelemään tämän vuoden positiivisen heinolalaisen. Ehdotuksia tuli tänäkin vuonna runsaasti. Kiitos kaikille ehdotuksensa jättäneille. Tänä vuonna oli yksi henkilö, joka sai huomattavan suuren äänimäärän. Valitsijaraatiin kuului lisäkseni kaupunginjohtaja Jussi Teittinen, Itä-Hämeen päätoimittaja Jari Niemi, Kuusakoski Oy:stä Marja-Leena Ahtiainen sekä Keskusapteekista Merja Aaltonen. Runsaan äänimäärän jälkeen oli valitsijaraati yksimielinen. Henkilöä kuvattiin aina positiiviseksi, valmiina auttamaan muita, osaava auttaja, kannustaa muita liikkumaan, esimerkillinen liikunnan harrastaja sekä aina valmiina uhraamaan omaa aikaansa yhteisön hyväksi. Pyytäisin Heikki Mäkilää tänne kanssani. Onnittelut, positiivisin heinolalainen 2015, Seppo Rautiainen. Kiitoksia. Olipa todella yllätys. En koskaan ole, kun olen näitä tapahtumia tällä torilla muutaman nähnyt, niin voinut kuvitella, että itse olisin tämmöisen palkinnon tai tämmöisen huomionosoituksen vastaanottajana. Nyt se sitten tänä vuonna tapahtuu ja vähän hiljaiseksi veti nuo arvioimiset, koska en ole koskaan miettinyt tekeväni mitään hirveätä, kun olen talkoisiin porukkaa kerännyt ja muutamia tapahtumia pyöritellyt ja ennen kaikkea liikkunut paljon. Ja jos siitä joku on saanut idean lähteä liikkumaan, niin olenpa valtavan iloinen itsekin siitä. Heinolan latu on ollut minulle semmoinen tärkeä yhdistys, jossa olen toiminut aina 76 vuonna. Liityin tuohon latuun ja
kohta sen jälkeen sitten me valittiin puheenjohtajaksi ja erinäköisiä touhuja on tehty sitten näiden kaikkien vuosien aikana. Jos jonkun erikoisen meidän urakoista ottaisin esille, niin oli tietysti tuo juustopolku Vuolenkoskelta Heinolaan johtava vanha markkinapolku, joka tuota raivattiin ja joka on nyt kovassa liikuntakäytössä. Vuosittain siellä patikoidaan se juustopolku syyskuun viimeisenä sunnuntaina. Sitten myöskin semmoisen, nyt kun on pyöräilyviikon avajaispäivä, pyöräilyviikko alkaa tästä, niin kaupunkipyöräily on meillä ollut myöskin semmoinen meidän mielestä mittava ja tärkeä tapahtuma. Se alun perin keksittiin semmoisella ajatuksella, että opastetaan Heinolan kevyen liikenteen väylien käyttöä, eli käydään Heinolan kevyen liikenteen väylät läpi. Sitä on tehty nyt, 29. kaupunkipyöräily on tulossa nyt ensi tiistaina. Eli tämmöinen oli kaupunkipyöräilyjen perusajatus. Nythän tämä sattuu taas pyöräilyviikolle ja toivon, että tiistai-iltana Latumajalle kello 17.30 kokoontuisi joukko pyöräilemään ja tällä tavalla osallistumaan tähän kaupunkipyöräilyyn ja pyöräilyviikon tapahtumaan. Semmoista kaikenlaisia puuhia vuosien varrella on tehty ja tosiaan talkootyöt ovat olleet yksi tärkeä asia ja hyvin Heinolan latulaiset ovat kyllä talkoisiin lähteneet. Tosin aletaan pikkusen jo ikääntyä, joten nuorempaa väkeä kaivattaisiin kovasti noihin talkoisiin. Mutta nyt oikeastaan minulla ei ole muuta ajatusta kuin toivottaa heinolalaisille oikein hyvää kesää. Toivottavasti kesästä tulee lämmin, kun tämä päivä on nyt näin viileä, niin sehän tietää sitä, että tulee lämmin kesä. Liikutaan ja nautitaan Heinolan upeista, hyvistä liikuntapaikoista. Hyvää kesää kaikille! Kutsutaan lavalle Heinolan runonkantajista Mikko Kallio. Mikko tulee kertomaan tämän kesän runoviikosta ja on lupautunut esittämään muutaman runon. Tervetuloa. Hyvää päivää. Mikko Kallio ja tällä hetkellä Heinolan runonkantajien yhden jäsenen ominaisuudessa. Meillä on siis kuusihenkinen jäsenistö. Mä tuon runojen kautta sitä tuosta hetken päästä esiin. Kaksi juttua, eli jo toista kertaa järjestämme heinäkuun alussa runoviikon, jossa on monenlaista happeningiä. Ja sanotaan nyt, että se on niinku ihmisen kokoinen runotapahtuma, että me emme edusta sitä korkeaa kultuur, vaan me olemme asfalttirunoudessa ja kapakoissa ja ihmisten kohtaamisessa. Ja toinen juttu on se, että meiltä tulee kirja, runoantologia. Meitä on siis kuusi, jokaiselta on siinä runoja. Ja se on nyt viimeisimpiä taittoja tehdään tällä hetkellä, että saadaan se kesäksi sitten ulos. Ja myyntipisteitä muun muassa Harjupaveli onkin. Mutta aloitetaan runojen kautta esittely. Ja tosiaan, mä oon siis ainut mies meidän ryhmässä. Ja nämä runot, mä en omiani jota tähän nyt ollenkaan, on kaikki siis naisten kirjoittamia. Että älkää ihmetelkö, jos minä muodossa tapahtuu erikoisuuksia. Eeva Rantala, sanojen voima. Sulla on söpöt jalat. Söpöt jalat. Sanoit ja kimmelsit kuin pienet kivet tien pinnassa. Sateen jälkeen makaavat raukeina. Sä sanoit, söpöt mun jalat. Minä unohdin pilvet, minä unohdin polvieni muhkuraisuuden ja päätin. Nyt alkaa aika hameiden. Hyvien sanojen voima. Sellainen on hyvien sanojen voima. Jotenkin haluaisin tällä aloittaa Eevan runolla tämän positiivisen heinolaisuuden jälkimainingeissa. Jatketaan Katja Tammisen runolla.
Pidän tarinoista, tyhjistä sivuista ja kirjoittamattomista kirjoista. Hetkistä, jolloin joku kuiskailee nimeäni, vaikka ketään ei näy missään. Kerran tästä sanottiin, ettei sitä ota selvää. Nyt kaikki, liiankin yksiviivaista. Minulla on hyvästä olosta vahva ja haikea käsitys. Niin kristallin kirkas ja läpipääsemättömän hämärä, kuin itseäni lukisin. Elikkä siinä oli Katjan runosta ote. Seuraavaksi Elina Kataja. Elina on meidän uusin jäsen. Kaikkea sinussa, sinusta ikävöin, ennen kaikkea sinua. Mikään ei ole enää niin kuin ennen sinua. Ehkä ikävöin entiseen. Kaipaan vaan tätä hetkeä ilman tätä ikävää. Vielä kun katsoit ohitseni, ajattelin, että toivoa on. Sinuunkin sattuu. Mutta tätä läpikatsomista en kestä. Minua ei enää ole sinulle. Seuraavaksi Anne Koski, yksi perustajajäsenistä. Tämä on muuten aikaa ennen kuin Kärkkäisen lehdestä otettiin jo vähän kriittisyyttä enemmän. Sinä tartut uteliaana Kärkkäisen mainoslehteen. Missä tämä on? Mitä myyvä? Taitaa olla romumarketti. Yllätyt, kun huomaat kauniin kankaan sivulla 24. Millainenkahan on laatu? Mitä jos ajaisi katsomaan? Tutkit karttaa, hyppäät autoon. Maantie vie. Verhot ompeleet jo päässäsi. Käännyt oikealle ja mietit, mitä muuta vihreää makuuhuoneeseen voisi laittaa. Maalaismaisemassa lepää silmä. Katsot kumpuraisia peltoja, lumisia puita. Pienen kartanonkin ohitat. Kaunista. Tie muuttuu kapeammaksi. Traktori ilmestyy eteesi. Hiljennät. Grasias, Alaviida laulaa matala ääni naisradiossa. Purppura laskeutuu taivaan rantaan. Mietit, missä olet? Missä on Kärkkäinen? Ja siinä Anne Koski. Johanna Santala. Seuraavaksi. Johannalla oli siis näitä runonäyttelyitä. Oli myös tässä Heinolan kaupungin kirjastossa, mutta myös kiersi ympäri Suomea todessa monessa kaupungissa ja kirjastossa. Tulva koskettaa vain varpaan kärkiä. Jos silloin epäilit eläväsi jonkinlaisessa muille aukeamattomassa tilassa, vapaampana kuin valtaosa pystyy maailmaa koskaan ymmärtämään, kokien samanaikaisesti suurta kohtaamattomuuden tuskaa, sukupuoleton vankila ilman muureja, epätoivoinen yritys selittää toiselle, miltä se tuntuu. Joten päätit pitää sen omanasi. Toivoit sen menevän pois, että jonain päivänä sitä ei enää ole. Aikuisena et enää karkaa mielen tyhjyyteen. Niin päätit, että tulva koskettaa vain varpaan kärkeä. Jos vain oikein kovasti ajattelet sen pois, sitä ei ole. Se käydet ojenna ja niillä piirrä ympyrää. Me. Mitä lammas saadoo? Piippolla paarilla oli talo, hiijalla hiijalla hei. Paari se hoiteli lehmiänsä, hiijalla hiijalla hei. Missä nää, miss on täällä? Missä nää, miss on tää pukka?